Hyvää päivää tai iltaa morus, niin... Joo, tuli ihan... Tällainen tuli sitä kannasta taavelle vähän kesken. Kunnolla laadetta ja mitatta ja... Tämä... Nämä on mennyt ihan hyvin. Minun ei haittu tuo rako tuossa. Mutta täältä en mene. Tätä pitää leikata. Ne homman. Kun väliin, että se tässä pari viikon sisällä ja... No ja... Sillä mennään. Tästä sitten. Tästä. Paneerista. Voisi tehdä vaikka vaikka rasia. Lääkärit tuosta ja tolleen. Ajattelin tämän kannen käsitellä puuöljyllä. Tällä on siistimpi ja paremman näköinen. Tää nyt ruttaa tänne takas. Jemmaan. Joo, sitten tuli myös 9-metrinen. Tuossa kassassa, pussissa on pressu. Ja jaa. Tähän muuta vielä. Parasta se on sitten toinen projekti. Se on tuo. Se on tuo. Mikä vittu se oli? Se oli tuo. Työkalu laatikko tullut, tai sellainen säilytys, iso laatikko sitä tullut ajan kanssa. Sen jos maalaisesti ja tolleen. Mutta palataan videoiden järjestelmään. Moikka!